LähiTapiola. Siellä, missä on elämää. Joukkuetta tosiaan Tero Kotilainen valmentaa. Paljon kotilaisia tässä paketissa mukana. Jep, tää on sukulaiset kotilaiset porukka. Juurikin näin. Sitä se saattaa hyvin olla. Kouvonen pitää palloa ja lähtee sitten taas katsomaan, mihin suuntaan lähtee pelaamaan. Pelaa syvyyteen Rootille. Siellä ei kyllä tilaa ole kyllä ollenkaan. Hienosti Happe ottaa sitä Heikkinen enää ollenkaan. Kouvonen tulee sen ja siellä on kyllä tulee ensimmäinen jäähy. Aivan oikein mailaan räpsähtää ja Paula Harju lähtee saman tien vaihtamaan. Sitten Liponen hiippailee jo sinne alakertaa. Eikä siellä kyllä hirveätä purnasta kyllä näy. Siellä istutaan kiltisti ja seuraamuksia otetaan vastaan. Näinpä ja joo, Aarelta niitä purnaamisia varmaan aika harvoin tulee, että on kyllä. Todella hieno ja rehti tyyppi, vaikka aina vetää satalasissa, oli kyseessä sitten treenit tai peli. Johanssoni, Jonasson, Rantala, johoi Jonassoni tällä. Henri Johansson syöttäjä, sen verran nopea piiskatte ja tässä keretty mukaan oikeastaan ollenkaan. 4 sekuntia. Oli kyllä nopeasti pelattu ja inhottava veto tuonne kulmaan, josta Makke justiin otti vähän vauhtia, että pääsisi maalin keskelle. Nyt laittoi Happea taas sitten ykkösen KRP:n kolmosta vastaan. Kyllä. Sitten Roth joutuu kääntämään. Sitten Laasonen lähtee haastamaan. Sitten Estovirta. Ja nyt tulee 2 minuuttia. Siinä pelataan mailla pois sieltä Roni Laasoselta ja sitten rauhassa Manninen ja hirvittävää huuta siellä käy. Ja KRP näytälauma on sitä mieltä, että siellä ei rikettä ole. Siitä saadaan varmaan hidastus. Nähdään sieltä, että napattiinko sitä mailasta kiinni. Vähän se täältä näytti ylhäältä siltä. Laasonen, Kotilainen, sitten syvyyteen Kotovaara, Kotilainen. Petteri tulee taas keskustaa kohti Kotovaara, käyttää Petteriä uudestaan sinne. Sitten Laasonen tulee vastaan sieltä, että olisiko pahoista Manninen. Lähteekö kantaa ja yläkulmaa? Jami Manninen sinne aivan parrun alle täräyttää. Jami löyti Raholassa ton paikan ja sinne se sitä pallo on nyt alkanut työntämään. Jonasson. Mattila siellä pyörii aivan syvyydessä. Sitten Henttonen torumppaa helättää siellä. Tolpat on nyt tasaan. Ja sitten tulee todella rajun näköinen tilanne. Ja tuomari ottaa sieltä. Ja kyllä sieltä kakkonen taitaa tulla. Nyt meni käsi taskulle. Katsotaan mitä käy. Vai laittoko siellä vaan nenäliinaa paremmin? Tästä hidastus tarvitaan. Kyllä se sieltä kävi hakemassa taskulta lohenpunaista ja Laasusen peli oli siinä. Kyllä se vaan päähän korvan puolelle tulee. Siinä on taas sellaisia tilanteita, mistä on paljon puhuttu, että miten näistä päästä vältyttäisiin. Ja todella ikävän näköinen tilanne sieltä tulee. Jos vielä kerran katsotaan, niin kyllä se Henri Johansson tulee sinne tilanteeseen. Ja sieltä kyllä, ei kyllä Laasonen kyllä jarruttele yhtään siinä. Se menee siihen palloon niin kuin pitääkin. Huutia tulisi, jos jättäisi kaverin vapaaksi. Kovanen, Rantala, Laakso, Rantala uudestaan, mutta koko ajan pikkasen taakse menee syötöt. Kovanen tulee sisään ja veto ja Iisi helähtää. Tiukka paikka kyllä kotijoukkueella ja sitten jälleen Ukkonen ja siellä seuraavaa paikkaa. No voihan nyt hyvänen aika. Voisiko tästä sanoa, että saatte olla vähän junnumaista höntyilyä? No nyt kyllä meni. Eli vähän väärästä etäisyydestä jäähy, kun ei ollut Ukkonen vielä laittanut palloa peliin. Ja Paula Harju varmaan luuli, että peli oli käynnissä. Jep. Ja sitten siellä Härmä ottaa aika lisään tässä vaiheessa. Ja siinä kyllä oikeastaan hyvä vitonen suli siinä. Sitten siellä on pakko jälleen ruveta katsomaan, että mihin suuntaan lähdetään peliä pyöräyttää. Viimeinen minuutti lähtee käyntiin. Sitten Henri Johansson tiputtaa sinne Jonaissolille. Rantala siellä vieressä näyttää jälleen. Lähtee leikkaamaan. Suhanto ottaa ajan pois. Peter Kotilainen lähtee paineesta ja sitten saa siellä riisto. Mutta nyt Jonasson jälleen pelaa tilanteen loppuun asti. Sitten Rantala tulee keskustaa. Kiertää, syöttää vielä. Ja loistava ja jäähy. Ja laittaako? Maasta pelaamisesta maasta taitaa pelaamisesta tulla. Tulee. Ja erikoista, jos ei tuu rankkaria, en tiedä mitenkä. Maasta pelaaminen, sillä saatiin kyllä se. Kyllä on monenlaista.
Eihän niitä maaleja välttämättä tarvitse tehdäkään, jos on tällaisia tilanteita. Se oli vastaavanlainen tilanne, mikä toi Ukkonen teki tuolla aikaisemminkin, että se tulee toisella jalalla, itsensä alas ja nousee toisella, pysty napahtuu niin nopeasti. Joo, ja nyt jos ton saa, tonkin jos saa uudestaan, niin en ole ihan varma, että ehtikö hän koskea siihen palloon ensin ja liukuvasta sen jälkeen. Toisekseen, no en, katsotaanpa oikein tarkkaan. En tiedä, tosi paha mennä sanomaan. Että oisko ehtinyt tökätä sen pallon, sen jälkeenhän se on ihan sama, vaikka lyö hampaat tarafleksiin, sen kun kiemurtelee siinä maassa, mutta näillä mennään. Kyllä vaan, ylivoima jauhaa, Rantala, Jonas on tänään yksi tehty ja nyt tulee Mannisen paikka ja Manninen yksi läpi ja levittää sieltä pikkasoiste, Lankinen tulee. No nyt on se kesälomaviitta tarjolla siellä, pelataan Lahdelle, Manninen ja Rystyltä Tuomala kestää ja sitten 10 sekuntia, Jonas nyt haluaa päättää villan ja aikaisemmin. Ja käyttää Juhanssonille, kokeilee, Laakso hoitaa tämä. Ja uutta paikka! Ja voi hyvänen aika! Ajassa 59-59! Eihän tämä ole todellista! Ei ole todellista! Ylivoimalla tehdään se voittomaali todennäköisesti. Katsotaan hidastuksena. Ai. Kyllä. On käsittämätön käsikirjoitus laadittu tähän otteluun ja ottelusarjaan. Siellä luultiin, että peli on päättynyt, että ei enää, ettei ole kellossa enää sekuntia tarpeeksi. Ja oliko se, että kun Johansson katsoi tota kelloa ja hetkeksi lopetti pelaamisen, niin sekö siinä sekoitti pakaa vai mitä ihmettä tapahtui? Näätien näätä höpöttää katseella sitten mukamassa happea hommia ja Ai. Kyllä kerta kaikkiaan ihan käsittämätön ilta. Mennään 1-0, mennään pitkän aikaa sitten ylivoimalla tasoihin ja sitten lopussa 5-2 ja uutta kakkosta ja mikä päätös.